Tosiaan ollaan täällä rantapolulla koiran ja emännän kanssa. Ja ainakin ihan siisti polku on, ettei mitään roskia tai mitään. Ja ainakin tämä alku on ihan tällainen ok maasto. Että kyllä tänne kannattaa tulla. Ja toivotaan, ettei mitään sen kummempia tuu. Että nyt on hyvinkin syyskuinen ilma, että on tollanen pilvinen ja ei pitäisikään auringon näkyä enää tänään. Että niin katsotaan nyt kuinka meidän käy ja minkälainen reitti tää on. Niin lisää kontenttia tulee myöhemmin. Tosiaan tässä on kaksi reittivariaatiota tällä rantapolulla. Tuolla näkyy sininen tikku, mutta tuolla on helpompikin paikka sitten tuolla, että pääsee ettei tarvitse mennä tästä jyrkästä rinteestä alas. Niin sellainen huomio tuli tässä. Ja tosiaan näitä aitatolppia seuraamalla, niin pääset kyllä niinku se on merkattu tämä reitti tuollaisella tolpilla ja ei oikein pääse eksymään täällä. Ja sitten tässä on järvi on vieressä, niin täällä ei oikein pysty eksymään ja suht helppokulkuista maastoa, ettei on vähän kiviä ja juuria, mutta ei mitään hirveän niinku haasteellista. Tänne vaan ehdottomasti, että saa vähän päivää kulumaan ja raitista ilmaa, niin mukavan energiapuustin saa tästä. Että. Sitten täällä on välillä tällaisia kivoja nice to know juttuja, että kerrotaan vähän, niin kuin tässäkin on, että lehtikuusesta vähän kerrotaan, että mitä on. Ja tää on ihan nättiä tämä polku mitä kävellään. Ja koirankin kanssa pääsee. Että Ja täältä tuli vastaan tulipaikka. Suurin piirtein kilometri tultu rantaa pitkin. Niin tässä on ensimmäinen tulipaikka. Tuolta tultiin. Niin tässä ei ole toki mitään puuhuoltoa, että omia puita mukaan, niin sitten pystyy paistamaan tässä makkaraa sun muuta. Ja tuossa on pieni ritilä ja tässä on ihan nätti paikka kyllä, että ei voi moittia. Toki nyt on vähän synkkää, mutta varmasti jos vähän aurinko paistaisi, niin on erittäin hieno. Tästä tuli välistä vähän, tultiin tänne sisämetsään päin, että ei varmaan ole pystytty tekemään tuolta polkua suoraan. Että, mutta ei tääkään paha ole, että mukavaa, että vähän vaihtelua, että ei ole pelkästään järveä. Että. Mutta katsotaan, kuinka tämä tästä etenee.
Ja tosiaan tosi helppokulkusta maastoa. On pitkospuita ja tosiaan nättiä maisemaa. Maisemaa ja tosi raikas ilma, että ei kuulu mitään mölineitä tai melua. Että ainakaan näin syksyllä. Että kesällä saattaa olla vähän enempi ihmisiä liikenteessä, mutta näin syksyllä ei ainakaan ei ole vielä ketään tullut vastaan eikä kukaan ole mennyt vielä ohi. Että mekin tosi rauhas liikutaan, että saadaan otettua paljon kuvia ja näin edespäin. Niin. Tää on niinku tosi niinku mukava kulkusta, että mäkään en oo tosiaan ite ikinä käynyt tässä rantapolkua kulkemassa, että mä oon muuten on tuolla pitkin ja poikin kulkenut, niin tää on ihan mukava vaihtelu sille kaikelle. Ja näin syksyllä niin hyvin vetistä on, että kannattaa Gore-Tex-kengät olla tai veden kestävät kengät, että mullakin on, mitkähän nää on, Salomonin jotkut matalavartiset kengät, niin näillä pärjää ihan hyvin ja ei ollut mikään mahdottoman kalliit, että kyllä täällä lenkkareillakin pääsee, että vähän vaan pitää katsoa enempi, että mihinkä astuu ja näin edespäin. Niin. Mutta muuten on niinku tosi suht kuivaa ja metsä on vieressä ja järvi on sitten toisella puolella, että tosi asiallinen nätti reitti. Että. Tässä mä otan vähän pitemmän pätkän, että en puhu mitään, että saatte vaan nauttia näkymistä ja yritän mahdollisimman paljon liikuttaa kameraa. Että. Ja jotakin tekstiä varmaan lisäilen tähän. Että. Mutta katsotaan. Nämä pitkospuut, niin mä jotenkin tykkään tosi paljon kävellä pitkospuita pitkin ja tuo sellaisen oman tunnelmansa tähän hommaan. Ja hyvin tuulinen keli täällä on. Tuulee suht lujaa. Ei mikään mahdoton, mutta kivasti viilentää tätä hommaa. Ja katsotaan. Tämä on hyvinkin kokonaan uusi reitti mulle ja pitää vähän vilkuilla koko aika, että missä sitä on. Että tuolla penkan päällä vastarannalla, niin siellä penkan päällä menee reitti, mitä kautta pääsee sitten niinku, sinne pääsee lenkille ja pyörällä ja kaikkea. Että tämän koko järven saa niinku kierrettyä ympäri. Ja niin kuin näette, niin lammikoita on jonkun verran, kun on vähän sateita ollut. Ja tosiaan vähän saattaa täristä tämä kuva, kun
Mun pitää pitää tätä GoProta kädessä, kun mulla jäi kiinnitysruuvi kotiin pöydälle ja pitää vähän koittaa soveltaa, että sais niinku jotakin kuvattua, ettei tarvitsisi pelkästään puhelimella. Niin tuolla näkyy tuo penkka vähän paremmin ja voimalaitos oli siellä ja onko vähän vettäkin näkemänsä sylkenyt tuohon lankulle. Että tosi niinku mukava reitti ollut tähän asti ja toivottavasti tässä tullaan johonkin laavulle, niin päästään paistamaan makkaraa ja koirakin saa vähän makkaraa, niin mukavempi sitten kulkea senkin ja se tykkää kyllä aina lähteä mukaan ja aina kun pistetään nämä niin sanotut retkeilyvaatteet päälle, niin kyllä koira on sellainen, että nyt lähdetään retkeilemään ja minä ehdottomasti mukaan. Että pääosin aina on kamera mukana. Täällä on sitten taas Jokihelmi-simpukasta vähän juttua ja ne on aika kivoja tällaisia nice to know juttuja, että pääsee vähän lukemaan ja vähän niinku pitämään taukoakin. Ja täällä hyvin tuulee, en tiedä kuinka se kuuluu tossa mikrofoniin sitten. Mutta toivottavasti ei hirveästi humise. Ja täällä sitten taitaa olla seuraava nuotiopaikka. Joo. Aika kiva tällainen pieni, että siinä on vähän pellinpalaa, että pystyy vähän rajoittamaan ja siellä on muutama puukin näyttäisi olevan. Ja hyvin tällainen suojaisa paikka, mutta tähänkin tuulee aika paljon, mutta jatketaan matkaa ja katsotaan mitä seuraavaksi tulee. Että nyt tuossa tuleekin kyltti, että rantapolku lähtee tuonne oikealle ja suoraan kun menee, niin taitaa mennä se pitempi polku, mutta tuo on niin vetinen, että tuonne ei kyllä uskalla lähteä, että ei piisaa kengäs enää varaa että ja nyt tää jatkuu sitten täällä metsässä, että vähän on kaikkea risua ja sun muuta ja puista tippuu tuulella, niin ei mitään sellaista ylitsepääsemätöntä vielä ja koirakin tulee peräs hyvin ja hyvin näyttää kulkevan eikä oikein läähätäkään, kun on tällainen vähän viileempi sää, että kohta pidetään juomatauko, niin kuvataan siitä vähän sitten lisää, että katsotaan missä olisi hyvä pitää taukoa. Few moments later. Ja täällä sitten taas on kerrontaa vähän, että minkälainen on mikäkin. Ja tosi niinku kiva aina pysähdellä näihin ja lukee, että mitä on. Että luontopolku näkemänsä tulee tuolta ja jatkuu sitten tämän rantapolun kanssa samaa reissua, että loppupätkä on vissiin yhdessä, että katsotaan mitä tulevan tuo. Noin 2,5 kilometriä ollaan tultu ja sitten olisi vielä joku kilometri jäljellä ja tässä on tällainen tosi iso siirtolohkare ja täällä taas on
kerrontaa siitä, että mikä on. Ja tosi, tässä on vähän retkeilypöytää, että pystyy syömään eväitä. Ja tosi tällainen hiljainen ja rauhallinen alue, että ei ole ihan hirveästi liikettä. Ja sitten rantapolku jatkuu tuonne päin ja sitten järvilaavu on niin tuonne päin. Että tästä on järvilaavulle 0,5 kilometriä ja rantapolkua 1,1 kilometriä lähtöpaikkaan, eli sinne pysäköintipaikalle. Niin jatketaan toi rantapolku loppuun ja mennään sitten vaikka seuraavalla kerralla toi luontopolku, niin näette sitten senkin. Niin ei lähetä nyt tonne järvilaavulle ollenkaan. Että syödään makkarat tässä ja vähän salaattia ja sun muuta, niin katsotaan. Mieluummin vähän liian kuuma näin päiväretkeilyssä kuin se, että olisi kylmä ja kun ei olla yöpymässä tai mitään, niin ei ole sinällänsä, ei ole sellaisia hengittäviä juttuja tarve olla, että takki on hyvä. Nää on mikähän Treemates tai mikä tää on, Trekmates. Ei oo mitkään hirveän kalliit, mutta näilläkin pärjää. Nää pitää veden ja sitten tuulen ja nää hengittää. Oisko ollut 340, että pärjää vallan hyvin. Mutta elikkä näin niinku, ja kengät oli 100 luokkaa ja että niinku pienillä panostuksella, että lenkkarikin menee täällä vallan hyvin. Mutta tosi niinku hengitysilma on, pääsee vähän tosta kaupungin saasteesta niin sanotusti eroon ja varmasti niinku joka paikassa on tällaisia ulkoilumahdollisuuksia ja niitä kannattaa hyödyntää omassa arkielämässä ja viikonloppuisin lähtee ja niin ei mitään, niin jatketaan. Tosiaan ollaan reissun tai polun päässä melkein tuolla jo näkyy tuolla kauempana parkkipaikka. Ja tää on loppupätkä on tällainen, pystyy niinku valittamaan, että tuleeko tuolta kalliota pitkin vaiko ei. Ja ei aivan kuivin jaloin selvinnyt tästä reissusta, mutta eipä se haittaa tässä loppumatkassa enää. Että pyritään tästä tekemään video teille ja toivottavasti tykkäätte ja painakaa peukkua ylöspäin ja tilatkaa kanava, jos haluatte lisää tällaista videomateriaalia ja niin mä pyrin tekemään sitä ja yleensä näissä reissuissa on emäntä ja koira sitten aina mukana ja katsotaan, painakaa tosiaan tykkää nappia ja tilatkaa kanava, niin on intoa sitten tehdä näitä lisää ja kiitoksia, jos jaksoit katsoa tänne loppuun asti ja kiitos oikein paljon. Ja yhteenvetona tosta rantapolun kiertämisestä, niin ei voi sanoa kuin 6/5, että tosi niinku mukava, puhdas, ei ollut roskia missään ja tosi helppokulkuinen reitti, että ei voi kuin suositella ja tosiaan tuossa jossain kohtaa videoa niin näette sitten, että siitä olisi voinut jatkaa siitä siirtolohkareelta niin vielä eteenpäin sinne laavulle ja vähän tehdä lisää lenkkiä. Tämä oli sen 3,7 kilometriäkö? 3,9 kilometriä kaikkinensa käveltiin, ettei aivan menty lyhintä reittiä, mutta tosi niinku mukava reitti ja
Koirakin on uupunut, mutta tosi niinku ei ollut yhtään sellaisia haastavia reittejä ollenkaan koirallekaan, että varmasti niinku perheen pienimpien kanssa pääsee, mutta lasten rattaiden kanssa en lähtisi tuonne, että se on niin vaikea kulkusta maastoa, mutta perheen pienimpien kanssa pitkospuut on hyvässä kunnossa, kaikki on niinku hyvässä kunnossa, että ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa. Kiitos!